No niin. Tästä se lähtee. What's poppin? What's poppin? Rohkaisun viesti on the way. No niin. Okay. No niin, Henna, me odotetaan sua täällä kamera pyörii. Moi. Moi. Mä oon Anni. Mä oon Henna. Mä oon Manni. Ja me haluttiin nyt tehdä tämmönen video, mikä tän teema oli? Rohkaisun viesti kaikille teille ihanille ihmisille, jotka ootte... mitä sanotaan? jotka ootte huolissanne tästä tilanteesta, mitä yhteiskunnassa tapahtuu ja me ollaan... Haluaisit ehkä ottaa asian puheeksi, mutta ehkä teitä pelottaa tai te mietitte, että... Tai te tiedätte, että pitäis ehkä sanoa jotain, mutta ei oikein tiedä, mistä lähteä tai mitä. Tai entä jos joku sanookin sua vastaan tai... Tai pelkää esimerkiksi leimaantuvansa siitä, että ilmaisee huolen siitä, että näkee, että meidän yhteiskunta on menossa sellaiseen suuntaan, joka ei tunnu omalta, joka ei tunnu hyvältä. Ja että me halutaan niinku rohkaista kaikkia teitä, jotka nyt näette, että jotain on tässä pielessä tässä tarinassa ja tässä kuvassa, että teidän ääni on äärettömän merkittävä. Se on niin merkittävä ja mä haluan sanoa sen ihan jokaiselle teille, että teissä kaikissa on voima niinku seistä niinku tätä kaikkea hulluutta vastaan ja niin kun ihmiset ei edes ymmärrä sitä, miten voimakkaita ne on ja niin kun, et kuinka rohkeita me oikeasti ollaan, jos me oikeasti kuunnellaan meidän sydämen ääntä ja niin kun seistään sen puolella, mikä me sydämessään, niin kun meidän sydämissä tiedetään, että on totta. Kyllä. Ja se on niin voimaannuttava kokemus ja mä haluan sen sanoa, että mulle oli tosi vaikeeta silloin, kun mä aloin puhumaan näistä asioista ääneen ja mä ajattelin, että mä oon ainoa ihminen mun lähipiirissä, joka ajattelee tällä tavalla, joka kyseenalaistaa, jolle niin kuin, tää tuntuu jollain tavalla väärältä, mitä niin kuin maailmassa tapahtuu. Ja sit kun mä aloin puhumaan niistä asioista, niin mä niin kuin aloin saamaan hirveästi niin kuin viestejä ihmisiltä ja niin kuin hirveästi niin kuin ihmiset kiitteli ja oli, että että ihanaa, että joku sanoo jotain, että mä oon luullut, että mä oon yksin tän asian kanssa. Kyllä. Ja se, että jos sä sanot niin kun ääneen sen, mitä sä ajattelet ja että sulla on kysymyksiä ja sä haluat niihin vastauksia, niin se voi olla niin kun, helpottavaa monelle muullekin. Se voi olla niin Kyllä. tärkeä asia jollekin ihmiselle. Ja, joka Kyllä. miettii samanlaisia juttuja. Kyllä. Ja sit se, että meitä on oikeasti paljon enemmän kuin mitä katukuvassa voisi kuvitella. Että sieltä maskien takaa tosi moni on yhtä huolissaan siitä, että mitä täällä tapahtuu. Että ainoa syy, miksi ne käyttää sitä maskia, on, että he ei halua niin kuin tulla syrjityksi tai kiusatuksi. Ei halua, että heitä leimataan tai sosiaalisesti niin kuin lynkataan. Ja sen takia he käyttää sitä maskia, että kun me kävellään tuolla kadulla, niin ei ajatella silleen, että kaikki niin kuin maskin käyttäjät on niin kuin jotenkin tämän kaiken puolella. Jep. Vaan että moni heistä myös kyseenalaistaa. Niinpä, ja että jokainen ääni, kun me saadaan se niin kuin nostettua, niin sitä helpommaksi se tulee kaikille puhua. Et sitä normaalimpaa se on sitten niinku keskustella tästä asiasta, kun sehän tässä mikä on pielessä, että meillä ei ole keskustelua. Et kun me tuodaan se meidän ääni julki, niin se aiheuttaa sen, että sitä asiaa täytyy silloin pohtia. Ja sekin, että jos ei välttämättä ole vielä valmis niin kun puhumaan asiasta, niin pelkästään se on jo joskus tarpeeksi iso niin kun statement tai linjaus, että sä vaikka jätät sen maskin pois silloin, kun susta oikeesti tuntuu siltä, että se on vastoin sun omaa terveyttä. Et pelkästään se, että sä meet jonnekin julkiseen tilaan ja käytät sitä sun oikeutta määrätä sun omasta kehosta, niin sä viestität sille muille ihmisille tosi paljon. Jep. Ja mä tiedän, että se on tosi niinku pelottavaa ja just se, niinku, että kun tiedostaa sen, niinku, että miten paljon ihmiset pelkää tällä hetkellä sitä maskittomuutta ja niin kuin tietyllä tavalla joidenkin ohjeistusten ja suositusten kyseenalaistamista, niin sä
välität sillä tosi merkittävän ja ison viestin. Eli älä ikinä ajattele, että se olisi jotenkin merkityksetöntä tai että sillä ei olisi mitään väliä, että sä nyt vaikka päätät tämän kauppareissun ajaksi tai tämän kirjastoreissun ajaksi niin kuin jättää sen maskin kotiin ja vetoot siihen sun oikeuteen pitää sun omasta terveydestä huolta. Kyllä. Että hengittäminen on se ensimmäinen ja viimeinen ihmisoikeus. Et jos me ymmärretään se elämän pyhyys ja että se tulee se ensimmäinen ja viimeinen hengenotto meille kaikille, niin se, että totta kai meillä on niinku oikeus suojella sitä. Se on meidän kehollinen koskemattomuus ja se on niinku luojan luoma lahja meille saada hengittää vapaasti. Kyllä. Mä haluan ehkä sanoa myös siitä, että monella on töissä se maskipakko. Niin oikeasti olkaa rohkeita. Jos teille tulee niin kuin pienintäkään oiretta siitä, niin ihan oikeasti teillä on oikeus mennä sinne työterveyslääkärille, saada se todistus siitä, että te ette voi sitä pitää. Silleen terveys ennen kaikkea, oma terveys ennen kaikkea. Olkaa rohkeita, se voi olla ihan hirveetä, jos te olette vaikka niin kuin ainoa joka siellä niin kuin sitä vastaan ns. Kapinoi, mutta mä olen itse tehnyt sen ja se oli todella rankkaa, mutta mä olen ylpeä itsestäni, että mä tein sen ja mä olen ylpeä susta, koska mä tiedän, että sä pystyt kanssa tekemään sen. Pysy, stay strong. Joo, mä tiedän, mä oon seurannut Mannin matkaa työnantajansa kanssa tosta maskikeissistä ja mä voin sanoa, että niin kun se ei todellakaan ollut helppoa. Manni on pelottanut ihan sikana joka ikinen kerta, kun se on joutunut keskustelemaan näistä asioista oman työnantajan kanssa, mutta eikö se ollut kuitenkin sen arvosta? On. Mä mietin eka, että onko sitä niinku, että sanonko mä vaan nyt, että okei, no ihan sama silleen, hands up. Koska se olisi helpompaa. Niin, se olisi paljon helpompaa. Se olisi helpompaa. Sitten jotenkin mä tiedän, että se olisi niin kuin, se olisi se nimenomaan, mitä mun ei pitäisi tehdä. Ja mä vaan niin kuin päätin, että mä teen nyt tän. Joo. Ja sä pystyt siihen myös. Siis mä voin sanoa, että jos Manni pystyy siihen, niin sä pystyt siihen. Koska mä, eikä millään. Joo, Manni on niin semmonen ihminen, joka se välittää niin paljon siitä. Tosi huomaavainen. Niin se välittää niin paljon siitä, että mitä muut ihmiset tuntee ja ajattelee. Että niin kun, et jos sä oot kans semmonen ihminen kuin Manni, et sua kiinnostaa se, mitä ihmiset niinku aattelee susta ja sä haluut toimia oikein. Sä haluut toimia niinku sillä tavalla, että muilla ihmisillä on hyvä olla. Haluut olla pidetty. Niin, sä haluut niinku tietyllä tavalla olla yhteiskunnassa semmonen niinku jäsen, joka niinku puhaltaa yhteen hiileen. Niin mä voin sanoa sen, että et tosiaan, niinku, et jos Manni pystyy tämän niinku, tietyllä tavalla oman voimansa ottaa tässä tilanteessa käyttöön, kun se sosiaalinen paine on niin valtava, niin ihan oikeasti sä pystyt siihen kans. Ja, kyllä. Ja me ollaan kaikki niinku, sun tukena, teidän tukena. Jos on mitään niinku, kysyttävää, jos tarvitte minkäänlaista henkistä tukea tai tsemppausta, niin meistä jokainen, Manni, Henna, Anni, me kaikki ollaan niinku, sun puolella. Ja, niin kun, ja sä et oo yksin. Et vaikka sun koko perhe ja ystäväpiiri olisi silleen, että me ei puhuta sul enää, kun sä sanoit tästä tälleen, niin juman kautta me ollaan sun puolella. Me ollaan täällä Helsingissä Manninkaan. Meidän luo voi tulla ihan koska vaan evakkoa. Et jos niinku... teille. Niin, teille kahville. Voidaan tavata puistossa, pitää turvavälit, jos on tarvis tai ihan miten vaan. Kaikki käy. Tulkaa tänne yökylään tai en mä tiedä, lauletaan karaokea tai jotain. Ja se, että sit kun sä teet sen, niinku, sen päätöksen, että okei, mä uskallan niinku, kysyä kysymyksiä ja ilmaista itseäni, niin se niinku, upea lahja, mikä siitä odottaa, että sä tuut löytämään samahenkisiä ihmisiä ihan valtavasti ja ihan loistavia ystäviä, elämänpituisia ystäviä, joka perustuu totuuteen, kunnioitukseen, rakkauteen.
Et se, että lähtee sitä pelon niinku, ilmapiiristä pois, niin se on niinku, niin valtava vapautus ja se on tosi semmoinen niinku, voimaannuttava kokemus. Se ja että sä saat uusia ystäviä, vaikka ne jotkut vanhat karsiutuisi pois, koska he ei niinku, ymmärrä sitä sun maailmankatsomusta ja sitä niinku, kantaa, mitä sä oot ottanut. Niin sä et jää yksin, koska tää on ihan valtavan suuri yhteisö, joka koko ajan kasvaa maailmanlaajuisesti. Sellaisia ihmisiä, että ne valitsee nyt niinku, rakkauden sen pelon edestä. Kyllä. Valitaan rakkaus. Valitaan aina, rakkaus. Koska rakkaus voittaa aina. Tää on totuus. Tää on totuus. Ikuinen totuus. Me puhutaan vaan totuutta. Kyllä. Kiva, kun toi aurinko tulee. Joo. Ja siis mä koko ajan koitan siirtää sitä. Anni on tommonen aamun näköinen tuolla. Mut niin. Halutaanko me sanoa vielä jotain? Kiitos. Kiitos. Kiitos teille, että te katsotte tätä videoa ja teitä kiinnostaa tämä aihe. Se on ensimmäinen askel. Sitten vaan teidän äänet kanssa peliin mukaan. Niinpä. Sussa on isompi voima kuin sä oikeasti tiedätkään. Kyllä. Se löytyy täältä. Siis just näin. Joo. Mä toivon koko sydämestäni, että tällä videolla me ollaan onnistuttu rohkaisemaan sua. Ja ehkä ei tänään vielä, mutta ainakin me ollaan nyt istutettu semmonen rohkeuden siemen suhun, että sit kun se paikka ja aika tulee, että sun pitää seistä niiden sun oikeuksien puolesta tai vaikka sun lasten oikeuksien puolesta, niin sä voit silloin kaivaa sen siemenen sieltä ja niin kun antaa sen sun niin kun rohkeuden ja voiman kukkia. Kyllä. Ei lisättävää, se olikin todella. Kyllä. Kattava. Kyllä. Ja jos tulee ikinä semmonen tilanne, että kaipaa tukea ja tuntuu, että ei pysty ja että ei vaan oo sitä rohkeutta, niin se on täyttä bullshittia. Sä pystyt siihen. Mä pystyn siihen, Henna pystyy siihen, Manni pystyy siihen, kaikki pystyy siihen. Me ollaan ihan normaaleita ihmisiä, meillä ei ole mitään supervoimia. Kyllä, me ollaan ihan tavallisia. Me ollaan ihan perusjamppoja. Kyllä. Oho, Manni jäi nyt olla. Me ollaan, ei niin. En tässä tarpeeksi ylistystä minulle, niin teille ihan voittu. Joo, mutta... Joo. Rakkautta. Pysykää voimassanne. Pysykää voimassa. Tämä on Superman. Se toi voi olla tää mikä thumbnail. Joo. Yes. Yeah. Ihanaa.